Tuossa Markku puhui jo paljon tuosta rakkaudesta. Ja minä luen tästä korintolaiskirjeestä 13. luku muutaman jakkeen, jota meillä, siitä rakkaudesta, Jumalan rakkaudesta, jota meillä ei itsessämme ole. Rakkaus on pitkämielinen, rakkaus on lempeä, rakkaus ei kadehdi, ei kerskaa, ei pöyhkeile, ei käyttäydy sopimattomasti, ei etsi omaansa, ei katkeroidu, ei muistele kärsimänsä pahaa, ei iloitse vääryydestä, vaan iloitsee yhdessä totuuden kanssa. Kaikki se peittää, kaikki se uskoo, kaikki se toivoo, kaikki se kärsii. Niin jospa me edes vähän saisimme ammentaa, tai Jumala vähän saisi meille antaa tätä jumalallista rakkautta, jota meillä ei tosiaankaan niin ole itsessämme. Mä nyt luen tästä yhden runon. Kristuksessa on vain yksin rakkauden voima tuo, joka johtaa käsityksin käymään armahtajan luo. Siellä haavat, synnin paulat kirvoitetaan sanalla, armon sana julistetaan Herran seurakunnassa. Täällä tosin vajavaisna kaikki tämä koetaan, mutta uskon kautta nytkin voitosta jo riemuitaan. Täällä uhkaa monet vaarat matkalaista polulla, mutta Herran pyhät haavat ovat heikon suojana. Herran kansan toivo elpyy seurakunnan keskellä, missä sana, sakramentit ovat meille elämä. Kysymykset täällä usein täyttymystä vaille jää, mutta kirkkaudessa siellä uutta on ja eheää. Matkan vaivat iloks muuttuu taipaleella nytkin jo, kun Herra asioihin puuttuu, voitoks kääntyy tappio. Siellä sitten voitto varma täydellinen meillä on, mis ei viehdä valhe harha, valossa Kristus auringon. Tule Jeesus, kuninkaamme, öljyäsi lamppuun suo. Valvokaamme, valvokaamme, kohta saapuu päivä tuo. Siinä. Minä tuon mitään muutaman sanan, kun kerran tästä samasta asiasta on taas puhe ollut niin selvästi, että tekisin teille kysymyksen, löytyykö Raamatusta sana ylpeys? Vai onko se vain suomalaisten käyttämä sana? Ja jos nyt ruvetaan tarkkailemaan vaikka tätä joukkoa, missä läsnä ollaan, niin onko se ylpeyttä, jos kehotusta vaikka jonkun toisen luo käsketään, niin en minä lähe. Miten helposti se tullaan se kieltävä sana. Onko minä niin ylpeä, että en kelpaa tuolle sananvientiin esimerkiksi? Mie en ehkis tiedä, kuuluuko sana ylpeys Raamattuun ja millä tavalla se itse kukin tunnetaan, mutta itse ainakin omalta osalta tunnen, että ylpeyttä se minussa on, koska minä en lähe joka paikkaan, mihinkä kehotuksenkin saisin tunnossani. Eikö siellä ole, että Herra on ylpeitä vastaan? Että tältä osin olisi paljon